Kaasakkepas mitä Black Murcha on nyttei. Sinne oot kuule mennyt minun sohvalle istumaan. Eihän tämä nyt itse, että joka sohva voisi näkyä. Mennäpä sinne oma pessään. No, mene. Mennäpä se omaan mökkiin sinne. Siellä on sinun pesä. Joo, sehän on lauantai. Lauantai päivää. Mä oon tuossa miettinyt, kun välillä mulle tullut viestiä just niin... No... Runkkareilta tullut viestiä, niin tuota... Ne koettaa niinku tähän minun pittuuteen. Pittuuteen käydä käsiis, että... Minähän 164 senttiä pitkä, niin minä nyt ihmettelen... Niin minä oon sitä ihmetellyt, että mitenkä se pystyy jollekin olemaan ongelma, semmonen niin asia. Eihän se minulle, itsellähän se ei ole ongelmaa ollenkaan, että minä olen sinut ihteni kanssa ja tuota, minun itseluottamus on vahvempi kuin Berliinin muuri. Kaikki se tuntuu olevan semmonen niin asia ongelma. Kaveri just kertoi, niin kun se on netistä on lukenut, niin sinne oli joku kato kirjoittanut, että pottukoiran kääpiötä on nähnyt, olko se jossain kaapassa, olko se maaksissa vai missä. Nähnyt minua, niin minua on nähnyt siellä ja blää ja sinne uhonut, että mitä hän olisi voinut tehdä ja blää, niin tuota. Eikö se ole jännä homma, että kun on kääpiö ja sitten pitää turvautua sinne anonymiteetin taakse, että tuota, ei kuitenkaan päin nuammoa tulla silti sanomaan mitään. Tuonne vitun lenkki, makkara ja sormet, jotka on munkkisokerin peitossa ja mennä nettiin sitten kirjoittamaan, että näin kaupassa ja olisin voinut tehdä sitä ja tätä. Mutta et kuitenkaan tehnyt. Minähän olin ennen 5 senttiä pitempi, mutta siinä on semmoinen tarina. Minun piti Kiinassa käydä leikkauksessa. Kun mulla on niin iso kyrpä, kato, niin se vaatii niin paljon verta, niin minut piti lyhentää. Semmoinen tarina on kanssa siinä taustalla. Jos sillä nyt oikeesti jolla on sitä hiekkoa niin paljon persissä, niin ovihan on tuossa, niin ei kun tervetuloa vaan kahville, keitellään kahvit tuossa ja katsotaan, että miten me voitais saada helpotusta siihen olotilaan. Ja näin pois päin. Ja niin ihan julkisuudenkin henkilöstä, niin Uniikkihan se taittaa, että se räppäri Uniikki, niin se on minustakin vielä lyhempi, niin sehän on antanut laulunnit tehdä sitä pittuvesta just sen takia, kun se on muille, että kun se on joillekin ongelma sillä, senkin kohdalla, niin tuota, itsekin tehdään laulu siitä. Kääpiö se vaan porskuttaa ja runkkarit vinisse. Kääpiö se vain täällä porskuttaa, runkkarit inisee ja vittu rotat ulisee.